Hitto, olen myöhässä. Pitää lisätä vauhtia. Miten hemmetti? Eihän tässä ole moottoria. Mikä tähänkin nyt tuli? En minä ole mikään insinööri. Myöhästyn ensimmäisenä koulupäivän. Jattasin se, tarvitsisiko apua tai jotain? Kiitos vain pajanklappi, mutta ei sinun todellakaan tarvitse ajata. Nämä vain pienen minun pyörän ja minun ongelmiin väliseen, mutta jos... Jattasin se. Kuole perkeleen pyörän ronkulainen! Sensei! Pirkeneen pyörä! Muistakaa verenpainenne! Rauhoittukaa! Tässä on vain moottoririkki. Korjaanko sen käden käänteessä? Olkaa huoleni. Kuinka onnekasta, kun opettajakin on täällä, hän ei voi syyttää minua myöhästymisestä. Sensei, pyörä on melkein kunnossa. Mitä helvi... Pakoon! Elikkä hyvää huomenta kaikille. Tänne kasvattuva ansiosta. Olen täällä ansas, siis koulussa, eli hei. Mikäs tämä? Ai. Oh, tosiaan niin. Eli tässä on uusi oppilamme Sinitar... Sinitsan. Toivottakaa hänet tervetulleeksi. Hauskaa tavata kaikki. Hän oli niin gangsteri koulussa, että hän oli pakko siirtää tänne rähinöinnin takia. Vaikka sitä olisi vaikea uskoa. Hei kaverit, mitä kuuluu? Nämä ovat ystävieni nuorisovankilasta. He ovat yllättävän positiivisia sokerihumalassa. Minun on pakko sitä 10 vuotta, ettei meitä epätäisi. Mutta nyt tosiasioihin. No niin siis, kai sä oot kertonut sille ehdot tai käy pahasti. Aivan! Ei mulla ole niitä tuolta karttia. Mitä? Tuu ne huomiseksi tänne. Sama paikka, eri aika. Parempi olis, karkkihammasta kolottaa. Odottakaa hetkinen, hyvät katsojat. Ja nyt seuraa ekstra yleisön pyynnöstä, jota ei vielä ole. Nukkapalmun singalong 1. Meristäkää kuulokkeitanne. Kurkku meni kipeäksi. Le on mun